Seuraavana Matti yrittää jälleen huijata, hän oli 30 senttiä liian edessä. Onneksi tohtori huomasi moisen rikkeen. Yrittää venyttää. Hyvä tulos, hyvä tulos. Ei mene kärkeen. Goblinia ei viety ainakaan tällä laskulla. Tohtori on seuraavana, valmistautuu. 4.35. Matti Häkkinen. Matti tulos. 4.35. Matti lentää alain 700 E-TXC-kopterilla, joka käytännössä lentää, teoriassa sen ei pitäisi lentää. Parempi. Ei riitä kuitenkaan. Tasan 2 metriä. Sitten lähtee Matti. Ensimmäisenä. Mitä se Matti tarkoittaa, kun sä lähdet ensimmäisenä kisaan? Sä oot huonoin. Ei laita. Iso kiitos Matille, kun vuodesta toiseen jaksanut järkätä näitä laskuvaiden kisoja. Sieltä tulee. Nyt on. Mistä se kana pissii? Nyt on paras tulos. Leiju. Aika hyvä. Pappa 3D. Ja närhin munat. Siinä oli kunnia perissä. Miltä tuntuu nyt? Paljonko? 48 senttiä. Mukavasti. Neljänneksi. Alle puolen metrin tuloksella vasta neljänneksi. Neljäntenä Matti Häkkinen. Tuloksella 48. Siitä lähtee Pro RC:n paita. Kiitoksia kaikille ja aurinko kun rupeaa laskemaan, niin tuossa 7 jälkeen otetaan sitten tässä samalla paikalla.